pitää omia huoneita. Meillä on kaikki yhteistä tässä Salossa ja kaikki osallistuu talon töihin ja päätöksentekoon. Itse asiassa sä voisit aloittaa tutustumalla tämän mun uuden poliittisen dokumentin kautta, minkä mä sain just valmiiksi. Tää nimi on Kuka siivoaa vessat autonomisessa yhteisössä? On aika tiukkaa tavaraa. Voitko sitten varmaan kertoa, mikä tässä on meininki? Mä en välttämättä tiedä, kuinka tää toimii, kun mä oon asunut niin pitää yksin tottunut siihen. Meillä on silleen niinku mitään varsinaisia sääntöjä. Miksi meillä olisi? Niin, paitsi se yksi. Meidän kodissa ei istu toisten viholla, nahkaa et löydä edes maihareittamme. Me ei raatoja syödä eikä muitakaan eläinkunnan tuotteita. On tuotantoa, sitä tukea tahdo ette. Tähän taloon ei kanneta riistohirmujen tuotteita. Kai voiko toi pyytää kierrätä? Olen vegaani! Multa harkiten, voiko toi pyytää kierrätä? Olen vegaani! Älä syö sika taikka nautaa, vaikoa munaa tai edes hunajaa. Täällä valvoo vegaani milisi, ekologinen poliisi. Älä syö lihaa taikka luita, vältä myös kolaa ja keloksia. Älä syö sitä taikka tätä, ja mitä syöt, älä lauta sille jätä. Multa harkiten, voiko toi pyytää kierrätä? Olen vegaani! Multa harkiten, voiko toi pyytää kierrätä? Olen vegaani! Jahas, lähdetäänpä sitten kammarille. Mitä nyt? Sitä tavallista. Katoppa, Kemppainen. Uusi hippi. Tää joku anarkistin johtaja vai sieltä Lontoon päämajasta kenties? Älä sano mitään, Henkka. Kaikkea mitä ne sano vaan. En kommentoi. En kommentoi. Oli En kommentoi. kommentoi. Enkä pää kylmänä, en kommentoi.